Run it. I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground and I go off. Yeah, hit the ground and I go off. Yeah. Here are our top 5 plays of the Maple League this week. Enjoy the video. Don't forget to like and subscribe. Lähettää lisää pelaajia Uriassonin kimppuun, heitto kimppua korkeuksiin ja se päätyy lopulta Martti Kassin käsiin, joten nyt sitten syötökatko toiseen suuntaan. Viron maajoukkuessakin esiintynyt suuri kokoinen ja aikana myöskin Royalsin puheenjohtajana toiminut Martti Kass. Pistää sitten luomaan painetta tuosta pelirakentajille. Wright nappaa toisen syötökatkonsa tänään ja sitten tarvitaan mennä loppuun asti. Siellä ei ole kuin Risku ja Haalo taistelee vielä loppuun asti, mutta Zach Wright, illan toinen syötökatko, kauden 8. syötökatko ja se on Amerikan termillä Big Six. Surullista kyllä kotijoukkueen kannalta, se oli kolmas. Jos vastaan miestilanne, löytyykö sieltä? Ja lisää palloa Jalolle ja lisää kikkailua vielä sen jälkeen. Ja edelleen vielä Jalo palloa eteenpäin, saa lisää blokkeja. Pääseekö Paanasenkin taklauksesta irti? Kyllä pääsee Alpha Jalloh ja seuraava touchdown. Royal siirtyy nyt ottelussa 12-20 johtoon. Ei... Tykittää heitä Kitterille. Kitter hastuttaa siinä puolustusta ja löytää sitten tietää kohti maalialuetta. Touchdown Roosters Danny Kittnerin ensimmäisellä kosketuksella mennään pohjaan saakka. Siinä on Rodrigo Garretta Felicee. Ihan näin hyvässä asemassa tekemään taklauksen, mutta ei tee. Ja lopputulos näkyy tulostaulussa. Don't forget to like and subscribe. All that good stuff. Run it. I can't take no loss.